Siitä asti, kun mä aloitin Rune, mä oon unelmoinut siitä, että mulla olisi ihan max level -akkontti. Nyt mä ajattelin aloittaa sen prosessi. Tää prosessi tulee viemään multa todella pitkään, mutta tää on juttu, mikä mä oon aina halunnut saavuttaa. Mulla ei ikinä ollut yhtään 99 edes runessa, paitsi runescape kolmosessa mun mainilla on 99 range. Se on ainoa mun 99 ikinä. Mä ajattelin, että eka 99, mikä voitais vetästä tästä heti pois alta tähän alkuun, niin saatais vähän profittiakin, ne on Fletching. Ekat levelit on tietenkin vähän hitaita, tää tulee viemään noin 60 tuntia, että mä saan tän 99, muutama päivä menee siinä. Ja tämähän ei oo mun main-accountti. Mä oon jotenkin tosi epämotivoitunut pelaamaan tällä mun main-accountilla. Mä täällä näin, samalla kun mä pelaan tällä, niin mä afkaan täällä Green Dragoneilla, niin saa vähän rahaa tolle mun uudelle accountille. Musta vaan tuntuu, että mä oon jotenkin pilannut tää accountti ja mieluummin haluan tällä uudella accountilla sitten vetää itteni maksille. Ei mulla kuitenkaan hirveän kauan mene, niin mä oon samoissa leveleissä kuin täällä mun mainillä. By the way, jos te pelaatte runea, niin liittykää mun clan chattiin. Se on supernoob 699. Jos te pelaatte runescape 3, niin teidän pitää liittyä friend chattiin ja kirjoittaa sinne supernoob 699. Okei, mun tavoitteet. Mun tavoitteina on tietenkin ensimmäisenä 99 fletching. Sen jälkeen mä kehitän agilityä niin kauan, kunnes mä saan ne graceful kamat, jotta mä pystyn juoksennella helpommin tässä pelissä. Sen jälkeen mä questaan niin paljon kuin mahdollista, teen joka ikisen questin, mikä mulla on mahdollista tehdä. Ja sen pitemmällä en ole miettinyt vielä, mutta tästä kyllä tulee menemään muutama viikko, ellei jopa kuukausi. Ei tässä sen enempää. Mä oon super innoissaan tästä. Toivottavasti tekin ootte. Tervetuloa seikkailun mukaan.